Yo, bitches. Bust time. Mitä alhaalla oli? Muumiot. Vittu. Ei, täällä on arkkuja. Pari pommit. Joo. Se olisi ehkä hyödyllinen, jos meillä olisi joku pompäki, jota mä en käynyt hakemassa. No mitäs vittua niillä tekee? En mä tiedä. Ollaanko me nyt... Montakohan pommia kaiken kaikkiaan koko sarjan aikaa pudotettu? 10. Varmaan just 10. No siis 10 hyödyllistä ja sitten ne munan muutama, mitä mä vahinkopommitukset. Ne vahinkopommitukset siihen kylkeen vielä. Niin. Hetkinen. Katoppa muuten ihan huviksesta lattiaa. Pystytkö sä maalaan ne ihan randomisti? Ei, okay. Se lukittu. Okei. Okay. Mä ajattelin kanssa. Jos mä astin punaisen päälle, niin se lukittu. Niin, juu. Missä se oli? Tässähän tää oli. Bus time. Mitä täällä alhaalla? Me tultiin taas tänne, okei. Okay. Jep. Itse asiassa mä voisin tehdä ihan semmosen jutun, että mä käyn... Käyt hakemassa helat täyttä. Joo, mistä mihin... Mikä toi sininen oli? Mistä se tuli? Tää se tuli sieltä jostain toisesta päästä linna. Mä voisin sen käydä kanssa. Olisit pystynyt hyppää tosta arkun vierestä alas? En tiiä. Se olisi ollut mennä pikkasen nopeampi. Ois varmaan ollut. Jep. Itse asiassa olisin voinut hyppää. Mitään muuta mä en tarvi. En, kaikki on täynnä. Myös mun pullot. 4 feiriä. Mä veikkaan, että ne ei riitä. Mitä? Ne et sä nyt niin markan pelaaja ole, että kyseessä tässä olisi hengiltä. Toi viimeinen pomo on aika vitun hanurista. Onko? On. Siis se on... se vähän niinku bitch läppää sua päin näköön saman tien. Se on sellainen, tai sä luit, että sä oot hyvä pelaaja, et ole. Ikäviä uutisia, mutta sä olet aivan paska. The fuck you! Niin vittu tää vei mut. Mitä jos kattoisit kartasta? Veikö se mut just oikeaan paikkaan? Se itse asiassa taisi viedä mut oikeaan paikkaan. Jep. Hello. Ta-da-da-da! Ja olisin... sitten. No, tehnyt se sun... Sitten on master key. Master key. Keymaster. Master blaster. Jaa. Possujuna. Possujuna. Glitsas vielä. Bikki. No saatana. Tietenkin, täytyy se pomo saada jollain auki. Tari, nyt mulla on helatkin tän. Siis pomo huone, ei pomo. Pitää se pomo saada jotenkin auki. Niin. Bend over! Mä ajattelin käyttää tätä mun miekkaa. Joo. Oliko muuta? Ei kai. Sellainen niinku korvasta korvaa. No niin, vittu, ole nyt hiljaa. 3 Chimes of the Bell, Princess Zelda. Onks mä liikkuu? Ai niin jo. Quickly Jorma. Au. Oh wow. Puzzle. Ei oo puzzle. Se oli ensimmäinen kellon lyönti. Niin oli. Nyt on kiire. Se on skriptattu. Nyt on kiire. Tätä varten tää. Ai kato, piti mun painaa tota nappia. Okei. Okay. Nappeja. Niin. Dong. Noniin. Another bell has tolled. For whom the bell tolls. Ai kato, nyt niitä on 3. Mä sanoin, että 4 olisi niinku challenge, ja 3 on vielä silleen walk in the park. Mitäs mä vaan juoksen teidän läpi, niin ehkä mä osun johonkin teistä aina välillä. Ding ding. Ding ding. Ding ding. Tai sitten et osu. Niin näköjään. Kilisee kilvessä. Ai mä en päässyt susta läpi, vai kiitos. Tosi mukava. Ei se glitsi nyt voi koko ajan toimia. Voihan. Vittu toimin napit. Se on nappi jumissa. No! Siis kato, nää vie ihan vitusti mut helaa. Tää on ihan uskomaton. Niin vie, joo. Holy shit, ne lyö lujaa. Niin lyö. Mietin nyt, kun siellä olis se 4. vielä. Ai. Nyt taas ihan vitun bullshitti. Tää on jo nyt ihan vitun bullshitti. Ja mietin, että mä joudun vittu pelaa vielä pomon tän jälkeen. Niin, että näitten tarkoitus on dreenata sun helat ja... Niin. Sitten meidän boss fight ja eka hitti siellä ja henki pois. Mitäs vittu mä tein?
Come on, jätkät. Perkele, hikka tuli just. Hikka tuli just. Pip pip. Voitteko nyt kuolla? Toi piipitys on kyllä jotain niin vitun raivostuttaa. Tässä pelissä se ei ole edes kovin paha. No ei. Mutta on se silti raivostuttaa. Mieti, jos sulla olisi yhtään pullaa ja sä pääsit tänne asti. Ai niin, mulla tää... Mut sit taas... Niin, tää ei yritä mitään. Mahtavaa. Ah, okei. Okay. Josta läpi. Mitä siis toi ette damagea tohon? Selvä. Joo. Piu du du du. Ai jopa 4 sydäntä. Joo, antaa. Jopa 4 sydäntä. Mahtavaa. Mutta antaako se, jos sä käytät itse? Antaako silloinkin vaan 4? Eikö anna täytä? Ei anna täytä. God damn it. Eli jäpä saa ottaa 4 hittiä tuon bossilta. Joo. Niin? Joo, aika pitkälti. Sehän on kiva. Tää... Very nice. Tää linna on vähän aika vaativa. Jaha. Battle time. Tää vaatii tosi paljon pelaajalta. Millä lailla? Mentaalisesti vai fyysisesti? Hyvä, että sulla menee ohi nää. Kiitti muuten Petelle tosta itsestä. Että... Tota, mitä se... Te? Niin. Sitten kun vittu muistaisi vielä, että mitä vittu... No niin. Mulla ei mitään muistikuvaa, että mitä vittu mun piti tehdä tässä. Power of the blade. Okei. Okay. Saas me... Okei, okay, ei oo toi. Jaa. Pitäis mun vaan lyödä? Pitää. Ne eiks noin yleensä on noin pikkupaska, mitkä kiertää noin, pitää tappaa aina ensin. Mhm. Pitää, mut siis... Tääkin vittu muuttuu tää satana taistelu aina. Sen takia mä niinku... Jää. No niin, kiva. Tonne niinku, toi... Mä en halus niinku mennä lyömään tota... Mihin vittu sä niin? Tossa sä olet, kiitos. Ah, siinähän sun silmä. Sen, no, okei. Okay. Wow, silmä. Mä sain 2 osumaa. Mahtava. Itsensä paljastelija. Jaha. Vähän dem lasers. Ja sit kun ne muuttaa tota vitun... Patterniin, kun ne lentää. Joo. Total bullshit. Total bullshitteri. Haluaisikö... No niin, lopeta nyt mun seuraaminen. Vittu! Jätkä otti liekkiä ja juoksi liekkiä sen. God damn it! Joo! Kun en mä... Tää on ihan vitun kauhea. Nyt sä oot vaan 3,5 sydäntä. What the fuck is this shit? Onks paskempi keijuvi? Se on joku loutier mulkku. Voi perseen perseen. Pillu auki hakkasta. Noni, hienoa. Se on pari hittiä enemmän. Nyt se... Noni. Jaa, mitäs sinne sit tuli? Muistaaks sen nyt? Aa, niillä on tuollainen suojakuori. Joo. Siis tää on ihan vitun... Vittu, toi on niin ärränkin, kun toi tulee tuossa. Joo, siis tää pomo on ihan täyttä paskaa. Mä en oo vittu tykännyt tästä pomosta ollenkaan koskaan. Mut se on the almighty masterful fucking wizard. Siis tää... Silloin kun mä tänne ekaa kertaa pelasin läpi, niin mulla meinas ajoa pää tähän pomoon, kun tää oli niin rasittava. Mitä vi... En mä tiedä. No niin, nyt tuli. Sain ainakin hitti. Muutama osuma. No joo. Ja jos mä oikein muistan, niin... Aiku kiva. Aikun kiva. Ja taas sama. Siinä ois pysynyt paikalla. Joo, mutta mun pitää kato saada nää. Joo, mutta eikö sä voi imeä sen selän takaa? Tai siis, no toi kuulosti kyllä tosi pahalta, mutta... Et sä voi imeä sen selän takaa, hee? No niin. Nyt pitää vaan veistää näitä liekkejä, että pääsee pitää. Hit it, Gonzales. Mikä vittu Gonzales? En mä tiedä. Joku semmonen. Ai vittu, se sitten osuu se vittu. You're gonna die. Joo niin. On me 2 geijuja. Mä itseasiassa kokeilen. Mä haluun kokeilla, että saas mä enemmän. En. Nope, 4. Nää geijut on ihan vitsejä tässä pelissä. Eiks nyt pitäis antaa tyyli täydet helat vittu? Ainakin melkein. Ainakin melkein. Mut 4 sydäntä, hei, come on, man. No se on aika vähän. Nyt sä teleporttaat tänne. Kuoli.
This you isn't have defeated even my first form. This isn't even my final form. You will not survive this. Se, jaha. With the field power, bla bla bla. Mahtavaa. Siitä tuli silmä. Joo. Jouskarille käytti. Sitten kun muista... Mä en muista yhtään, oliks tää vai... Joo, näet pysty lyömään. Jouskarin käyttöön! Katsotaan... Vai mikä toi juttu? Mihin sä tarvit noin sun niinku... Ahaa! Ammusta jouskarin uudestaan. No, mä yritän. Miten sä ampuisit silmäpuolelta? Eikö mun pitää avata noin jutut? Aha. Muistaakseni ne... Vittu kun mä en muista mitkä näistä ne on. Onks ne noin... Noin. Niin, noin pitää lyödä sit noit silmiä. Oh, come on. Vittu mitä paskaa. You fucking dick. Päästöliike. Elikkä sit niinku... Ja nyt se tulee blokkaa ton kohan. Siis tää on ihan vitun... No, eikö se voi lyödä noit kahta nyt samaan aikaisesti tosta? Ah, okei, okay, eli ne oli noin silmät, mitä mun piti... Niin, lyödä. Sun pitää avata ne loputkin ja sit lyödä ne silmät. Niin. No mä muistin, että ne oli noin vitu siniset, mitä mun piti lyödä. Eli sun pitää ottaa toi alalaita tossa. Joo. Kondikseen. Niin, tänään... Yritäs nyt. Noni. Ai, no. Yksi hitti riitti. Okei, sit vaan ammut sitä sen silmät. Niin se pitää lyödä niinku erikseen sit sen jälkeen, kun ne olis tunnaantunut, niin pitää ampua. Pitääks noin sinisetkin kääntää? Ei kai. Ei. Se vaan on merkkaa, että... Noi. Väistö. Mun ois pitänyt käydä hakea se satana speed up tälle. Millä? Tää vitun... Noni. Oikeesti. Pystytkö sä yksistään hakkaana? Ei vissi. En taida. Pystyy. Ei se vaatii aina ton perkele kloonaamisen. Miks tää ei osu? Mitä sä nyt teet? No nyt se vetää noit. More shit. Niin. Siis tää, mä vihaan tätä pomoa. Tää on yksi pelihistorian vittumaisimmista pomoista. Okei, se riittää, että sitä lyö. Joo. Okei, nyt se on täällä vasemmalla puolella. Pitäis varmaan tyhjentää tätä mestaa, että täällä pystyy liikkuu. Pikkasen varmaan. Ai! Teit sit ton vitun hyppys just. Siis se just, what? Joo. Mutta aika jännä, että ne on niinku pistänyt tähän nyt. No tietysti tossa on ne four elements, niin sen takia se nyt sit on niinku... Siis tää on ihan vitun kauheeta. Sit se vaan niinku tulee päälle se fuck you. Joo, siis tää ihan liikaa... Kuole. Et näköjään kuole. Kättiä varmaan kerrota vielä. Aha, se on toi yläpuoli. Niin, ei. Se vetää varmaan joka reunalle yhden kerran. RNG. Onko? Oo. Mun pitää, jos se tulee tonne oikealle seuraavaksi. Onks se sitkin vielä? Mun täytyy saada blokahtua nää nyt helvettiin tota. Mä pääsen kiertää tot tyypit toisaan puolella. Älä nyt purkaa kiviä. Noni, älä tuu tänne. No voi vittu, yks osuu. No niin. Ja nyt kato, sä oot blokkaat, onkohan tosta, et mä en edes pääse sinne. No niin, nyt on hyvä hetki, Oi. Aha, puuva. Shit. Nyt se on oikea. Vittu! Told you. Paljon mulla on nuoli. On mulla ihan tarpeeksi. Oi, ja niin toi koko ajan lisää noista paskoista, mitä sä nostat maasta. Niin ja nyt täällä on pieni spurtti päällä. Pieni. Mhm. Se on kato final hit. No niin nyt osu. Ääh! Onneks meillä on vielä yksi geiju. Jumalauta. Siis tää on... Nyt se spämmää tot paskaa. Mhm. Ja nyt mun pitää... Vittu tää on kyllä. Jää, dillillin. You died. Pakko saada blokaa. Tää ois kivasta on taas
sydämiä. Sydämet olisi ihan jees tässä vaiheessa. Tietenkään anna. Nyt, no niin, väistö. Ui shit. Nyt tänne päin. Ai! Noni, menenny. Kuole. Ei. One more time. Alas vielä. Jep. Noni. Ja vauhti sen kun kasvaa. Joo. Tää on niin... Mä vihaan tätä pomoa. Niinku ihan yli kaiken. Toi se päivän kysymys. Monta kertaa Miika on sanonut, että se vihaa tätä pomoa tähän mennessä. Tehkää sit videoa. Aika monta. Oisko se nyt? Nyt? Ei ole. Eihän se nyt ole. Ei jumalauta. Ja nyt se meni sit jonnekin perseessä. Oikea puoli. Nyt se kiertää takaisin. Come on! Voi vittu. Helvetti. Kuuluu vaan tossa, kun se osuu. Brr. Älä tuu tänne. Kiitos. Nyt mä otetaan tästä. Tää otettais jos tää... Vittu, minkä takia mä en... Sit se blokkaa ton taas. Come niin. On! Get niinpä. The fuck out of here. Mua harmittaa, että mä en ottanut sitä saatana... Noni, mene nyt siitä mua ohi. Now's your chance to strike. Oi jes. Yksi hitti, yhden hitin pääs. Niin, mä mokasin sen yhden. What is this madness? No, this is Sparta! I have the power like God. So no you don't. Fuck you. Eikä tää ollut tässä. Olihan se. Miks mulla on semmonen tunne koko ajan, että tää ei ollut tässä? Oliks tää vittu tässä? No, pakkohan sen on olla, kun sulla on 3/4 aikaa. 3/4 yhtä sydäntä. Niin. Now you have the power of force wars. Okei, okay, eli jos Return Rinses Zelda. Alright. Vittu, mä ammuin ohi. Kokeillaan uudestaan. Okei, okay, nyt täytyy aim ottaa. Better. Vittu, mä ammuin ohi taas. Okei, okay, nyt mulla on semmonen tunne, että nyt se vois osua. Vittu, taas ohi! Tää on niin hankalaa. Ei, sorry. Tää tarkuus on, mutta ei oo koskaan ollut sujuu. No niin, nyt se osuu vihdoin ja viimein. Ding! Pim plom! What the fuck, dude? I will kick your ass! Jesus Christ! Mistä sä tietää, että se pelasti sen? I will kick your ass! I saw visions of you. It looks like the curse has been broken, yeah, I'm glad. Voisko ton katkaista ton linnun kaulan? Mm-hmm. Ja vaan pitää se hatun. The castle is collapsing, it's super dangerous here. Quickly means to escape the castle. Hurdy-skurdy. Och nois, it's blocked. I has bombs. Head back to the sanctuary. No. Aiku kiva. Jumala. Mieti, kun mä kuolen tähän nyt tää. Kun mä kuolen. Toi luotto itteä tosi hyvä. On. Kun mä kuolen. Kato, kun mä kuolen tähän. Tää oli tässä sitten. Mut pikkasen nopea kintustaan toi Mimmi. No, vittu paree olis. Itse asiassa mä teen tän. Ihan vaan varmuudessa. Tadaa! Vielä kerta kiellon päälle. Kyllä mä niinku pari kertaa se teen. Niin, pullot täyteen. Katsotaas, otetaan tosta toi pullo. You caught a fairy in your bottle! Saas mä tästä... Okei, en saanut täyteen. No ihan sama toi... Vittu väärä! Ei vittu. Noin. No mut hei, se olisi joka tapauks käyttänyt yhden keijun, ei se mitään väliä. Mä vaihoin sen pullon! Helvetin peli. Hupsista saatana. Mitäs nyt tolleen käy? Oh wait, mä vaihoin. Noin. Tehäs näin. Ai niin, nyt mun pitäis saada rikottuukin noin. Eikö se ole pullolla hakattu paskaksi? Tai sit mä vaan heitän niin. Okei, nyt mä vaihan... Tänä pois. Noin. No niin. Kestävä ruukku. On. Kun nopea pullokäsi tuli ebällä. Oh. Paljon nopeampi kuin jollain Ocarina of Timein linkillä, millä kestää vittu ikuisuus, et sä saa mitään aikaiseksi. Jaha. Taisko tapella? Näköjään. What the fuck? No niin, just niin. Tietysti eihän se boss fight eikä mikään, jos ei minishiksi mennä.
Ei perse. Nice claws. 30 tuntia myöhemmin. Several hours later. What nice. The fuck? Nice! Tähän näyttää kivalta. Mä en voi tehdä tuolla mitään. Voinko mä tehdä... No mitäs persit? Mene pieneksi. No kun mä veikkaan, että mun pitää mennä. No kun noin pieniä noin pallot tossa edessä. Okei, okay, toi. Go small. Hetkone. Kiva. Kato vittu mitä se tekee. No kokeillaan, mennään pieneksi. Mä vähän... Wow. No. Siitä ei ollut vittu mitään hyötyä. Sä et pysty ampun nuolella. No kun mä en voi tehdä mitään pienenä. Tuo pieneksi menu oli ihan vittu typerä idea. Ei se haittaa. I'm full of stupid ideas. Joo. Vittu tää on kyllä yks saatana paska. Teekö pala pingistä sen kanssa? No kun mä veikkaan, että sekään ei toimi. Mitä vittu mun täytyis niinku tehdä? No sun pitää kokeilla, et sä tietää muuta. Kato. No niin, tähän se oli. Sillä lailla. Mitäs vittu te ootte? Jaa. The Medusa Heads, mitä sä ampuis nuolella? Eiku täällä on tää yks oikee. Tämä. One out of the box. Sit hornan vittuun täältä. Äkkiä kun se räjähtää. Oho, it went out with a bang. Joo. Elikkä nyt sun pitää niinku tolla flipperillä. Nyt se lyö sen maan alle. Heittää se. Mä teen... Oho. Missed it again and again siis... and again. Niin, ihan varmaan vittu missailenkin, kun toi ei pysy paikoillaan. Se niinku nostaa ei, mukamas... Ei vittu! Mukamas sen tota... Mene! Nyt mä voin rollaa, kiitos. Okei, okay, mahtava. Pimeet. Joo, siellähän sä olet. Hello. Vittu, minkä ne hornas kutsii sit? Mä haluun tappaa tää yhden täältä vaan. Ne muut on niinku decoin. Joo. Se on kuollu. Sit hornas kutsii. Mitä jos sen lingeraat tonne kuoleks? En mä tiedä. En halua jäädä kokeilemaan. Okay, ai, mä hyppään niinku melkein tohon pomo. Noin, nythän sieltä tuli. Otetaan nyt tää varmuudeksi. No niin, noinhan mun piti tehdä, kyllä. Sit kun vois bommittaa. Oho. Oi vittu. Very good timing. Mitä sä ampuis nuolella? Täh? Niin, eiks pitää ampua, no silmiä. Eiks aina ollut silleen, että silmiä ammutaan nuolella? Mun mielestä mä en pysty käyttämään näitä saatana erikoisitemeitä, jos mä oon... Niin, mutta siis isona ihan. No eipä se näyttänyt toimiva. No ei näköjään. Mitä vittua? Pitääkö mennä pieneen, sä et voi duplikoida itses? En. Mitäs duplikoit itseksi hyppäät tonne? Kyllä se on pakko, siis sen on pakko olla, että mä oon... Kutistuksen. Ei kyllä se... Mitä? Mitäs sä duplikoit itseksi hyppäät tohon kutistuskoneeseen? No ei se to... En mä pysty käyttämään R-ää sitä siinä. Niin, niin. Mitä ei... Miten niin? Kun se kanselaa se. Täh, en mä kysynyt miten niin. Ai, mä kuulen, että sä sanoit miten niin. Ei. Mitä vittua mun täytyy tehdä? Pommita se perksenä reikä. Boom, ei sanonut mitään. Vittu väärin. Hei, sun pitää ampua noin vitu biimit takasi. Duplikoit itsesi, kun sä ampuu noin siniset pallot, niin lyö ne takas. Noi. Mikä on nyt noi pallot? Aa, mä en vittu ees huomannut, että ne oli palloja. Mä katsoin, että se oli laaseri. Noni. Nyt. No niin, hyvä. Yes. Hyvin kekattu. Toi oli hyvä. Nyt sä kasvatat se kädetkin takas, et näköjään. Se oli the first stage. Tää on second ja sit tulee kolmas. No voi vittu. Toi oli tosi huono idea. Niin oli. Mut toi oli taas tosi huono idea. Joudus mä vittu odottamaan ne saatanan tulipallot tekaneen.
No niin. Tadaa! No niin. Nyt tulee! Nyt sä oot selkeä, saatana! Silmämies. Katselin vaihtaako se väriä, mutta ei se vai. Se on niinku lepakko. Semmonen iso lepakko. Okei. Okay. Chicago! Chicago! You're out of here! Ei jumalau. You, that's bullshit. That's baby back bullshit. New chance. Mihin vittuun se lentää? Pitää olla vissiin lainapattu ihan täysin suoraan. Se meni kyllä niin päin vittua, että mitään järkeä. No kun mä en voi lainappaa sitä täysin suoraan. Kun no. Noikaan ei ole täysin suoras. Vittu! Tiedänkin. Nice catch, bro. No. Mä en oikein pysty liikkuu kovin nopeasti, kun mulla on tää päällä. Oh, I know. Noniin, kiitos. Noniin. Kiitos. Läps, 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 läps. Ai, kaksi osuma. Se too kuva. Easy. Ootsä si? Fool, but life force my power. I had such power. Nyt se... Voinko mä siirtyä niin taakse? Niin. Niin. Mä ajattelin, että mä voisin niinku backää ihan hieman. Kaveri räjähtää sun naamalle. Ei kato hattu. Muuttuuko se vihreäksi, kun laitat se päähän? Muuttuuko mä punaiseksi, kun mä heitän se päähän? True. You defeated Vaati. Oli aika vaativa pomo. Oli vaativa, joo. Tosi vaativa pomo oli, joo. Okei. Okay. Fuck off. Noni, lintumies. Quackers. Noni, lintumies. Oh shit. Oh, se olikin niinku... pikori. Se on hieronnut persettä meidän päähän koko defeating peliä. Vaati broke the curse he cast upon me. My name is Ezlo, master of minis lore and sorcery. The mage's cap was my creation, but its limitless power has caused nothing but trouble for humans. Me ollaan itse asiassa Hyrulean ja hei... Unohdan? Yeah, is there any way you can forgive me? I know many have fallen and much of the castle has been destroyed. Sucks to be you. But it is too soon to be given to despair. My curse has been broken and Zelda still possesses some of the light force. Perhaps together we can do something. Do what? Bounce, wow, wow. Next boss. Ei kato, se sai hatun päähän. Me ollaan samiksi. Ei, me ei ollakaan enää samiksi. Just if one of heart. With the heart was this cap. Without just heart. Ah, niin. Just. Niin, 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 justice. Things can be made right again. Princess Zelda, let your wishes be known. I want to live happily forever and after. I want a sandwich. I want to go to Hawaii. Se puff sinnellä. Zelda on sellainen. Mä voisin nyt tappaa kanavoileivästä. Link kuolee ja se saa kanavoileivän. Jippii! Last meal. Tämä meni paremmin kuin mä luulin. Mä haluan kans tommosen hatun. Kun se selkeästi niinku siivoo. You make your wishes come true. Niin, mä olisin, että mä toivon, että mun kämpässä olisi siistiä. Kaikki pölyt hävii. Wow, tää oli helppo. Ei spesifioi, niin kaikki tavarat hävii sen silienteen kanssa. Tää maailma näyttää vähän tylsältä. No joo. No monsters. Ei, no wildlife. Ei mitään. Ei mitään. Nothing. Elämä on loppu. Look, the castle. All the people who have been turned into stone. They're all back to normal. Mm-hmm. The hat is breaking apart. It's overflowing with the power of life. Paska hattu. On. What is heart was filled with evil. But it seems that Zelda has created a miracle. Created a miracle. Niin joo. Minis door opens but once in 100 years and blah blah blah. Niin et just, kuis sattukin sopivasti, just nyt aukeamaan se ovi sinne minis. Park ways now. Please accept this. Ah, me saatiin no. Hattu. Synnyin tarina oli siinä. Joo. Sehän oli, että alussa kun näytettiin niitä kuvia, niin puhuttiin vaan legendaarisesta sankarista, mutta ei me ollut mitään niin kuin mainitaan sit hatusta. Jep.
paitsi että Skyward Sword taitaa... It suits you, little hero. Oliko se, että Skyward Sword on ennen miniscappia jopa? Niin mihin se menee timelineissa, niin... Mä en enää muista. Mulla olisi taas Hyrule-historia tuolla, mutta mä en jaksa käydä hakea sitä. What the fuck is that? Ah, minis. No se on se minis. Mä katsoin hetken aikaa sitä. Mä katsoin tänne kirjasuunteesta, mä katsoin takaisin, niin tuossa on joku tommonen... Yeah, what is that? Mikä vittu toi paska on, mikä käveli jonnekin? Ja miksi tuo ovi oli noin vitu iso, jos se on vaan minishield tarkoitettu? No... Mikä takia toi miakka on noin iso? Mikä miakka? Linkin vai? Niin. No et se voi tappaa viholliset paremmin. No kai ei se nyt minisovesta mahdu. Sen takia se miakka on iso. Ja ne elementit, ne piti viedä sinne. Se ovi oli Sanctuary. Joo. Kimo. Kato ton ilmettä. Se näyttää just sellaiselta. Pins goes where. Mä just pierasin. Good. Hyvä peui. Tästä tuli pitkä jakso, melkein 30. Yli 30 minuuttia. Aika maa. Hullu finale. Bye. Mä ajattelin, että en tiedä, että riittääks niinku tarpeeksi aikaa yhdelle jaksolle, että saadaan toi pomo alas. Vittu, toi pomo kesti 30 minuuttia. Jesus fucking Christ. Miten niin kesti? No oli vähän nihkeä, mutta hei, mä en kuollu. No joo, positiivista. Mä muistan, että silloin kun mä pelasin tällä ekaa kertaa läpi, mä kuolin tossa varmaan 100 kertaa. Show ei. Ei kenkään. Mitä ei kenkään? No show ei. Show ei. Ei aunoma, auno, onu, anuoma. Ei se aunuma. Koji kondo. Kokondo. Sound advisor. Niin kuin nämä on kaikki advisoreet, kun tää ei ole niitä tehdä tekemä peli. Jena. Okei. Okay. Pääsiks mä skippaan nää? Missä on Suomi? Missä on Suomi translationit? Hoi Link! Miten menee? Miten mennöö? Hei! Torille. Torilla tavataan. Kato. Vaati näyttää niinku ihan normaalilta tässä. Tai no niin, no siis sillä on suippokorvat ja... Special thanks original Zelda staff. Se Fledas on kyllä jotain vikaa ton vaatilla. Siinä se nalkuttaa, kato. Mhm. Siis eihän tää on mikään... illustraatio tästä pelistä, vaan tää on niinku kuva teikäläisen kotot. Ei mun alku tätä koton. Eikä? Ei. Ei varmaan. Ei. Hurtur! Derp. General producer. Shigge! Shigge. Shigge ei kyllä vittu antanut yhtään ilmasta. Satoru Iwata. No niin sekin oli. Executive. Hänkin oli mies. Hänkin oli. Mies. Levätköön hän rauhassa. 4 miekkoa. Toasted Jormas quest come to an end. Miks näet miekkoja on 4-5? Mistä mä kattelin kans? The legend will continue. Please buy Four Swords Adventure. Coming now at your retailer shop. Mikä vitu retailer shop? Uudelleen... Mikä Taylor? Mikä vittu se on? Retailer. Taylor? Mikä on Taylor? Taylor, siis se on vaatettaja. Niin vaatettaja. Retailer. Niin retailer on uudelleen vaatettaja. Joo. Uudelleen vaatettajakauppa. Nintendo Capcom, oikein paljon kiitoksia, että olitte mukana Zelda Miniscapissa. Maailman pisin finaale. Tai ei ehkä, mutta aika lähellä. Melkein, lähelle meni. Mut joo. God damn it! So gross, so gross. So gross. Ja täällä menee vähän niinku huonommin. Mut ties, miten mä pääsen takaspäin? En mitenkään. Hei, tää oli tässä, kiitti. Jatketaan toisten pelien parissa joku toinen päivä. Moi moi moi. Hii. Moi. Mä vielä pelin Merkkarikin jutut tässä. Mitä? Että moi moi moi.